onkas Minttu ollut kylttinä tyttönä? Kettukarkit on aika hyviä. Joo, Saisiko Pukilta vähän karkkia? Kyllähän Pukki aina tietää, mitä Minttu haluaa. Vaaleanpunainen nalle tuli yöllä uniin. Tontit antaa unitiedon. Antako Nallekin karkkia? Joo, tietysti. En ole ihan varma mitä on tehnyt, mutta eiköhän se selviä, niin olen kyllä minun mielestäni ollut aika kilttinyt, että saanko istua Pukin syliin? Kyllä, Pukki on liberaali nykyään, vaikka et tietäis mitä oot tehnyt, niin saa sitä lahjoja. Pusu, sä oot ihana. Minä senkin rakastan sinua! Totta kai, Pukkia kaikki rakastaa pikkusen. Jumala rakastaa sinua ja minua. Jeesus varmasti myös, minä olen kuullut äidiltä. Jouluhan on semmoinen juhla. Käteni eivät ole sidotut, sidonne. Kyllä Pukki kaiken tekee mitä pyydetään. Espanjassa on paska hallitus. Siellä on varmaan paha Pukki. On paha pukki, lama pukki. Älä mene enää Espanjaan, vaan jää ikuisesti. Mikä päivä? Jouluaatto on. Se on niin jännittävä kuule tämä jouluaatto. Me ihmiset ollaan vielä niin erilaisia. Kun sullakin on noin harmaat varrat ja punainen nuttu. Haluatko suudella alahuulia? Pukki nyt vähän jännittää tässä. Anustappisi on aivan liian pieni. Mikä se semmoinen on? No, se on vähän semmonen aikuisten juttu. Armeija! Se on vähän semmonen aikuisten juttu. Ei kyllä tuu mitään päähän nyt. Sinä oot ihan ihmeellinen Pukki. Minulta taisi tulla kakkahoukka.